Hyvää iltaa. PMMPltä tulee taas uusi levy kesäkuussa ja he ovat täällä tänään, Mira ja Paula. Kiva, että olette mukana. Mä tiedän. Se mulla on sellainen olo koko ajan, kun mä olisin pilvessä. Paitsi en mä tiedä, miltä tuntuu olla pilvessä, mutta mä oon kuullut, että miltä tuntuu olla. Mä mietin, että miksi mä oon niin pihalla. Joo. Mä taisin, että on tää siitepölyallergia. Joo. Niin olisi oikeasti... Joo, se on se siitepölyallergia. Ei, mutta ihan oikeasti, kun olisi jossain niin kuin, tiedätkö, suomalaisten rap-artistien takahuoneessa ollut puoli tuntia. On semmoinen olo. Se voi luota hyvää. Kuin niin? No, niin tämän ohjelman kannalta. Niin. Niin nimenomaan. Mitä vapaa-ajalla sitten, että se on sitten ihan toinen asia. Nimenomaan. Se on ihan totta. Se on ihan hemmetin mielenkiintoista ylipäätään, kun ihmiset kertoo omista allergioista ja sairauksistaan. Siis tuntemattomien ihmisten sairaudet, mikäpä se mielenkiintoisempaa. Mä ihmettelen, että Hymylehdessä ja Seiskassa on näitä osioita, missä joku niin kuin Maritta kertoo polvi-ihottumastaan. Että ketä ne kiinnostaa? Ja vierankempihan nää, että Pirkolta puuttuu yksi sormi. Sillä okei. Ja sitten näytetään, kun se yrittää pelata korttia. No se on ihan hyvä idea. Tää on ollut... No eikä ollut. Mä sanon aina, että tää on ollut isoja uutisten viikko. Nyt on maanantai. Niin. Tää on tosi huonojen uutisten viikonloppu. Mutta se on hyvä aika iskeä, jos olet ministeri ja kalastelet ääniä puolueelle tai muille ensi syksyn kunnallisvaaleihin. Niin. Tämähän on sikäli jännä, että poliitikkojen täytyy aina tehdä jotain tai sanoa jotain, jotta hän olisi tärkeää. Kuka poliitikko ei voi sanoa, että hetkinen, että nyt on asiat kaikki niin hyviä, että ei tarvitse tehdä mitään. Joo, se riippuu aina tuossa oppositiossa vaan hallituksessa, mitä mieltä sun pitää olla. Nimenomaan. Liikenneministeri Merja Kyllönen on mun mielestä ollut viime aikoina vähän tämmöinen niin kuin ilonpilaaja. Se on varastamassa tätä ilonpilaaja-osastoa Päivi Räsäseltä. Ei, mun mielestä se on tehnyt aika hyvää työtä. Esimerkiksi tämä promilleraja-juttu liikenteessä. Niin, se haluaa laskea promillerajaa. Se on hyvä. Niin, sen mä kyllä ymmärrän. Se on vähän outoa tämä, että saa ja kännis, ihan pienes kännis. Mutta ei sit kuitenkaan. Vähän sama kuin saisi vähän raiskata. Niin ja sitten se, että vaikka se nyt sit tutkitusti näyttäisikin, että siinä muutamalla 0, jollain ei ole mitään merkitystä liikenneturvallisuuden kannalta, niin on se kuitenkin niin kuin viesti eteenpäin. Niinpä. Että jos otat et aja. Se on hyvä asia niin Merja Kyllöseltä. Mutta mikä tämä viikonloppuna tuli uutinen nyt siitä, että Merja Kyllönen liikenneministeri haluaa turvavyö pakon autoihin, semmoinenhan jo on, mutta siis semmoisen ihan käytännön pakon, että se auto lähde käyntiin, ne pystyy ajamaan ilman turvavyötä. Ja mä mietin, mitä uutta tämä, eikö... Autoissa, kun sinne mennään ja eikä laita turvata päälle, niin niissä on jo se piipittävä juttu, silleen lähtee siitä. Siis vaimo? Ei, kun siis tämä hemmetin ääni, joka lähtee aina. Eihän sitä pysty ajamaan. Alkaa ärsyttää ihan todella paljon siinä vaiheessa, kun yrittää ajaa ja ilman turvavyötä. No, mäkin, niin kuin, mäkin yritän aina rikkoa lakia, kun vaan mahdollista. Oletko huomannut, mitä taksikuskit tekee? No miten ne tekee? Nehän laittaa tämän selän takaa sen vyön ja sitten siihen nipsun kiinni. Aivan. Niin se piipitys ei tule ja sitten se vyö on siellä. Emme suosittele. Sitten sä voit laittaa sen maahan siihen ratin päälle. Niinpä. Mutta miksei tätä voi soveltaa johonkin muuallekin? Vaikka tiedät, että jos sä oot laihduttamassa, yrität tilata rasvasta ruokaa. Niin. Aivan, että se lähtee pyörimään. Tai sitä suuhun. Niinpä. Tai kun on polttamassa laittomia huumeita, niin sä saat tehdä sitä, tai voit yrittää tehdä sitä, mutta kauhean piipitys alkaa kuulua. Tai kun vaikka harrastaa sukupuolista kanssakäymistä jonkun muun kuin oman rouvan kanssa, niin voit kyllä tehdä sitä, mutta älytön piipitys kuuluu koko ajan, vähän niin kuin autossakin. Niinpä juuri. Aapokoira. Oletko kuullut hänestä? Olen, hän löysi 100 000 euroa. Joo. Se oli mieletön juttu. Siis poliisilla on huumekoiria, mutta niillä on myös tämmöisiä rahakoiria. Joo, paitsi että Aapuhan on siis... Huume ja rahakoira. Joo, se on moniosaaja. Miksi me puhutaan koko ajan huumeista? No, johtuu varmaan tästä huumotustilasta. Eikö se johtu sitä, että sulla on allergia? Nimenomaan. Joo, ei sillä ole vähän allergia nyt. No, selitys. Mutta Andy McCoyle oli paha allergia niin 80-luvulla. Kyllä. Monen lätkän pelaajillakin on tullut hirveä allergia siellä Jenkeissä NHL-pelatessa. Ja sitten saa hirveitä allergiaraivareita, kun tämä kännejä Suomessa. Mutta allergia on. Mutta Aapo on hieno koira. Oh. Hän on moniosaaja. Kyllä. Hän siis löysi 100 000 euroa. Helsingissä on käynnissä tämmöinen lahjontaskandaali. Ja Aapo löysi nämä rahat. Siis koira löytää niin kuin muutaman sekunnin 100 tonnia. Tämä on hemmetin kätevä. Miksi ne ei lähetä niitä sinne Kreikkaan? Ateenan kadulle niin. Vähän nuuskimaan. Saa ne rahat kasaan. No, no niin, meillä ei puhuttu sanakaan lätkästä vielä. Ei ollakaan. Huomaat, me ollaan niin kuin eletään tämmöisessä denialissa. Me ei mainita siitä mitään. No siis Suomi ei saanut
edes pronssimitalia, kisat oli totta kai pettymys, mutta olennaisempahan se, että Leijonat on pitänyt jatkobileet Apollo yökerhossa eilen illalla. Mm-hmm. Olitko siellä? En tietenkään. Mut vähän vaan allergisen oloinen tällä. Mun käsittääkseni kuitenkin kisojen kovin onnistujahan on ollut Missi Sara, Kanadan kaataja Sieppi. Aivan. Mun ymmärtääkseni hän on kuitenkin ollut pippaloissa. Joka siis imi enemmän kuin Suomen jääkiekko maalivahti. Mun mielestä on upeeta, että... Toi oli huono juttu. Musta on hienoa, että Sara vihdoin veti vähän kotiin päinkin. Ei, mutta siis toi on just sillä tavalla, että jos joku miestäkin samanlaista, niin kaikki on silleen, että onpa siinä kova naisten mies ja muuta. Mutta naisissa siinä on aina jotain epäilyt. Miksi ei saa pitää hauskaa? Niin siinä on, täällä vaan ollaan. Tietysti joskus joku jääkiekkoilijakas joskus ollut, niin kyllä mä oon huomannut sen ilmiön, että semmoinen tietty lauma kulkee siinä perässä. Mutta jos mä näkisin, että tuolla on rikkaita naisia, mähän juoksisin saman tien sinne. Niin. Ja juoksetkin. Mä hengailisin siinä vippikoiden toisella puolella ja yrittäisin olla hauikset kireenä siinä juoda pillillä jotain drinksuja. Siellä on ollut kova meno ilmeisesti Apollossa. Meillä on itse asiassa kuvaa sieltä, kun Suomen jääkiekkojoukkue saapuu paikalle siellä. Kato jo, Mikko Koivun johdolla tullaan ja kauhe sieltä saapuu naiset. Kumpi on kummalla puolella? Onks toi viidakon tähtäiset? Onks toi sun ympärillä mummotunnelis toi meno? on joo. Siellä oli sit vähän eri meno. Siinä on aina jotain siistiä tossa mellakkapoliisi jutussa. Tää on tämmönen jännä, siis ihan asiasta toiseen toi mellakkapoliisi juttu, että se on vähän semmonen niinku show, jossa molemmat on mukana. Vähän niinku esitys. Että mennään niinku, vähän niinku pelaa lätkää. Toista panee kypärät päälle, toista panee niinku paljastina huivit kaulaan ja sit otetaan matsi ja yhteiskunta maksaa viulut. Tai sitten Apollo yökerrossa toiset tulee sinne vippiaidon toiselle puolelle ja sitten toiset on toisella puolella. Tälleen tää tavallaan niinku... Yhteiskunnan eriarvoistuminen. Muuri jakaa. BMMP, BMMB. Sä oot laittanut mun kahviin. BMMP. Se on se allergia tuomassa. Katkon jälkeen. Nähdään kohta. Ilta uusi levy. Keskustelua. Tervetuloa takaisin ja ihastuttava PMMP on täällä tänään vieraana. Vihdoinkin. Hellurei. Mä oon yrittänyt saada teitä koko kevään tänne vieraaksi. Te ette ole suostunut. Nyt te vihdoin tulitte. Niin. Oltais me suostuttu, ei me ehditty. Niin. Miksi teillä on ollut niin kiire? No tavallaan meillä ei ollut kiire, kun on pitänyt mennä Turkuun ja jäädä sinne. Joo. Ja sit me oltiin keikoilla silloin. Niin. Mutta eikö tommosia pikkujuttuja voi, eikö telkkari kuitenkin mene kaiken edelleen? Kun ei se mene mitenkään, kun pitää, keikka on tärkeä ja sitten levyn teko ja sit muut. Ja levy tulee nyt kesäkuussa ulos. Joo. Ja te pidätte keikan Loimaalla, of all places, tämän levyjulkkarin keikan. Onko tämä joku sisäpiiri vitsi, mihin se liittyy? Miksi Loimaa, miksi ei Helsinki, Tampere, Turku? No, sen takia, että mä oon viettänyt kaikki lomat ja näin Loimaalla. Meillä on kesämökki siellä edelleen. Ja se oli vaan sellainen haave päästä joskus Loimaan torille esiintyä. Se ei ole koskaan toteutunut. Kaikki muut haaveet on toteutunut jo. Ihan kaikki muut? Ihan kaikki. Niin. Mitä on ollut, siis on päässyt Akuankkaan ja ollaan päästy ulkomaille keikalle. Ja... Me ei ole päästy vielä Kanarialle keikalle. Joo. Niin se on vielä yksi. Eikä YK-joukkoihin esiintynyt. Entä Suomen lätkäjoukkueelle? Ollaan. Ja nyt on paras. Lataa se tiskiin. Kato, Mirahan on saunannut pojankaan. Kyllä. Ootko saunannut pojan kanssa? Olen. Poika saunoo. Lauteilla. Vai poikien kanssa? Kerro nyt siis. No, siis minä, sit se poika niin. Ja Tommi Läntinen, Mikko Koivu ja sit tää veivi. Ilmaveivi, Granlund. Niin. Vedettiin kaikki. No hän jäi vähän sinne syrjään, hän kainosteli, mutta niin kuule kailotettiin Via Dolorosaa. Lavalla siis, Turussa. Kato, paikalle hälytettiin heti siis Tommi Läntinen ja Mira luotiin. Totta kai. Ja sit Mira esiintyi myös sen verran, että hän laulosi Smurfausraidat. Joo. Kun hän laskelmoitsi, että kun mä en ole paikalla, niin hän ei kehtaa yksin vetää ruskiksi, että siinä on joku tämmönen. Niin hän valitsi, että hän laulaa sen Smurfausraidat-version. Okei. Mutta siis olitko ihan oikeassa saunassa niiden kanssa? No sillä kun oli lämmin päivä ja sitten kaikki se lava. Niin, lauteilla aivan. Onko jääkiekkoilijat yrittänyt lähellä teitä? Eikö ne nyt, niin? Ei ne ole oikein. Kyllä se, kai toi Mikko oli, Koivu oli niinku tavallaan hirveän herrasmies. Mä en sitten käyttäytynyt ja muuta. Ja, et ei yrittänyt mitään. Ei mitään.
Ei mitään, kuin jotain. Mutta ovat he on kyllä antanut meille tutit ja tuttipullot, siis HIFKin pelaajat. Okay. Niin, me käytiin laulamassa. Onko se sitten jotain sellaista, että kuitenkin vähän pientä sellaista imuttelua on, kun laittaa sellaisen suuhun? Joo, kuulostaa pahalta. Mm. Kertokaa nyt sitten levystä. Mä sain kuunnella sitä niin kuin vähän matkaa. Sille sain jonkun supersalaisen kansion, missä oli vähän pätkiä siitä levystä. Mm. Niin, ne yrittää nyt varjella tuolla yhtiössä, ettei se heti olisi tuolla torrentissa ennen kuin me itse halutaan se julkaista, mutta se on ihan hirveän hyvä levy. Joo. Me ollaan tehty se aika niin kuin intensiivisessä rupeamassa, että se on pääpiirteittäin tehty tammikuusta huhtikuuhun. Mm-hmm. Ja se on musta hyvä asia, tarkoittaa, että sitä ei haudattu liikaa, mutta sitten toisaalta siellä on mukana sellaisia demoja, mitkä on vuodelta 2003, että on ollut joku biisi Aihio, mikä nyt vasta sitten puhkesi kukkaan. Mm. Levyn kansi näyttää tältä. Voisiko joku selittää, mistä tässä on kysymys? Onko tämä taidetta vai? Eikö, tässä on tällainen tilanne, että me otettiin kuvia ja mä halusin, että otetaan sellainen kuva, että olisi huulipuna niin kuin hampaissa eikä ollenkaan huulissa. Siitä se sitten lähti. Joo. Tytöillä annettiin huulipunnat käteen ja mä sanoin sille meikkaajalle, kun tämähän on siis Mira maalas mun naama ja mä hänen, niin sitten hän oli Facebookissa, että meikki Mariella Sarkima, niin mä laitan, että oot sä ihan varma, että sä haluat laittaa siihen, että kevään sävyt. Mm. Näin, mutta joo, ei tossa mitään semmoista suunnitelmaa viikkoa ole edeltänyt. Siis te ootte nyt ollut 10 vuotta yhdessä. Niin. 2002 tapasitte, ja sitten sen jälkeen aloitte tehdä musiikkia, ja sitten tuli ihan hillitön suosio. Niin. Miten tämä teidän niinku parisuhde on edennyt? Meneekö se niinku, vähän niin kuin parisuhde, ootteko te koko ajan tekemisissä? Miten se menee? Niin se menee, joo. Että ollaan koko ajan tekemisissä. Me ollaan ristiin rastiin koko bändin lasten kummeja ja autetaan kaikissa arjen asioissa. Ja selvittiin hengissä siitä, tavallaan siitä just suursuosio hetkestä, että sen jälkeen on ollutkin oikein kivaa niinku tasaisempaa. Mm. Että on saanut tehdä tätä työkseen ja viihdytty yhdessä. Mm. Kyllä se arkikin on meidän elämään tosiaan astunut meidän parisuhteeseen. Yleensähän se on siis sillä tavalla, että 2 vuoden jälkeen tulee se eka kriisi. Niin. Ja 6 vuoden jälkeen tulee se toka kriisi parisuhteessa kuulemma. 6-7 vuoden hujakoilla. Meillä oli varmaan se 6-7 siinä hujakoilla. Meillä ehkä oli semmoinen. Mitä silloin tapahtui? No ei mitään. Yllästytte vaan toisinne. Sellaista on tapahtunut, mutta ehkä se, että piti irrottaa jostain otteesta ja nyt mennään löysin rantein. Mm-hmm. Just näin. Mm. Ja toisen naama aika potuttaa. Ei naama, tuo on niin siis hyvännäköinen naama, niin, ettei se ala, mutta ehkä just tommonen, että tämä on tämäkin sanottu niin 100 kertaa, mutta voi vaikka ajatella, että ainahan sen bändin voi pistää jäihin, että jos se rupeaa niinku tuntumaan nahkeelta, niin sitten kun tavallaan vaikka leikisti hajottaa bändin, niin sitten voi aina seuraavana päivänä ollakin ihan, että onpa meidän kiva bändi. Niin, että siinä voi tehdä bänät useamman kerran toisin kuin tavallisessa. No voihan tavallisessakin parisuhteessa tehdä sillä tavalla. No se voisi olla ehkä vähän. Mutta tässä on jännää tällaista 10 vuoden jälkeen, niin meidän eka keikka oli vankilassa. Mm. Se oli helppoa, kun ei pääse karkuun, että niitä oli pakko kuunnella se. Niin nyt tätä uuden levyn kanssa tehdään tämä sama taktiikka. Totta. Mette vankilaa? Kyllä. Me aloitetaan nyt rundi vankilasta. Me ollaan tuossa välissä käyty kyllä Kakolassa ja Sörkassa monesti ja Keravalla, mutta nyt ensi kerran sen 2003 vuoden jälkeen starttaamme sieltä Hämeenlinnasta. Minkälaista se on esiintyä vangeille? Ne ei ole nähnyt naista vähän aikaa ja naisvankilassa, niin eipä tietenkään. Niin, totta. Mm. Naisvankilassa. Okei, no minkälaista esiintyä vangeille? Siis ne on kiitonne yleis kuitenkin ilmeisesti fiiliksissä. No, ei. Sörkassa oli se tapahtuma, missä oltiin monesti, niin se oli semmoinen, että siellä sitten paisteltiin makkaraa ja niin siellä sitten, niin kuin oli useasti, niin kyllä ne sitten juttu seuraakin sai siitä ja tuli postikortteja ja sitten hirveän kiitollinen yleisö oli siinä päädyssä toi eristysjävät, kun ne heitteli noita sieltä ylhäältä, että kirjoita tänne ja sitten ne sai ne kamat takaisin, mutta eihän se sen kummempi yleisö, että eihän hekään kuuntele, jos ei kiinnosta, että eipä siinä. Mä mietin Loimaata, että onko tämmöisen pienellä paikkakunnalla jotenkin kiitollisempaa esiintyä? Siellä ihmiset, mä tarkoitan, että siellä tapahtuu harvemmin. Mm-hmm. Yleensä jos on joku
kiertue tai joku, niin kaikki koko kylä, koko kaupunki tietää siitä, että se on täällä. Helsingissä esimerkiksi niin kuin tapahtuu koko ajan kaikkea. Täällä on kaiken maailman Madonna ja muuta. Ihmiset on vähän niin kuin... Mutta ei se silti mene niin, että jos on jossain niin pienellä paikkakunnalla, niin sit se olisi ihan täynnä aina tavallaan, että kävipä kuka vaan siellä. Niin, no en mä tullut katsoa, että kuka vaan. Että. Ei, mutta silleenkin, että tota, ehkä vaan se oma fiilis on vähän, että se on musta vähän kurjaa täällä Helsingissä tapahtuu niin paljon. Se on kurjaa? No siis tarkoitan kurjaa siinä mielessä aina toteuttaa idikset Helsingissä, kun täällä on ihmiset niin, niin kyllästettyjä sillä, että joka puolella koko ajan tapahtuu, että on se musta ihanaa. Harmi vaan, että Pihtipudas ja Viitasaari ja Kärsämäki, missä mä oon myös asunut, niin, ja en ole asunut Loimaalla, niin tota, on vähän kaukana siihen, mutta kyllä me toivottavasti sinnekin vielä nyt rundilla taas päästään. Paula ja Mira täällä vieraana, jatketaan hetken kuluttua. Tervetuloa takaisin Tuomas Enbrus Talk Show'n pariin. Tänään vieraan ihastuttava PMMP. Ja kuten jotkut tietää, niin viime viikonloppuna pelattiin finaalit jostain urheilukisoista, lätkäkisoista. Meillä on nyt suora yhteys Suomen joukkueen jatkoille, jotka jatkuu jo toista päivää siellä. Voittoa ei tullut, mutta olisi kiva kuulla, mikä siellä on meininki. Puhelimessa on ilmeisesti Sara jotain. Halo, kuuluuko? Halo. Miten siellä menee? Halo. En mä kuule mitään. Mikä meininki siellä on? Ei kuulu mitään. Siis, halo. Siis ymmärsinkö mä oikein, kun mä juttelin Paula sun kanssa tuolla takahuoneessa, niin sä kysyit suurin piirtein, että ketä vastaan Suomi eilen pelasi? Joo. Et sä yhtään ole seurannut lätkää? En. Mikset? No koska mä oon mulla kiire ja mä en oo urheiluihminen. Joo. No, ei millään pahalla, mutta... No siis, entä Mira, sulla seuraat sä yhtään lätkää? Eikö sä saat yhtään fiiliksiä siitä? No jos mä olin siellä viime vuonna mukana, niin tavallaan otan osaa tollasin jotenkin, mutta en mä pysty telkkarijärjestä muutenkaan istuun. Mun pitää päästä itse sinne pelaamaan tai jotain. Niin. En mä jaksa katsoa, kun toiset urheille. Mä haluan itse hikoilla. Mites tämmönen kansallistunne? Eikö se tuntuu koskaan, että ootte... No se on eri sitten, kun on mukaan siellä bailaamassa. Niin. Sä olit siellä bailaamassa viime vuonna poikien kanssa saunamassa. Miten sulla, Paula? Niin. En tiedä, mulla on joku huono siinä. Mä voin, jos mä pääsisin vaikka sinne matsiin kattoon, niin mä voisin innostua hirveästi. Mm. Mutta muuten niin mä sille asiaa tehden rupean niin kuin... Mä voisin tykätä sellaisesta, että on joku screen ja sitten tuodaan spinning-pyörät ja siitä katsotaan matsia poljetaan, niin se kävisi mulle. Niin. Kyllä mä tommosella. Tää on just, mulla on itsellä sama, mä en katsonut nytkään yhtään matsia. Joo. Ja mä olin lauantaina ruokakaupassa suuressa supermarketissa. Mä ihmettelin, miksi täällä ei ole ketään. Siellä oli ainoastaan keski-ikäisiä naisia, muutama homo, tai näin mä arvioin. Ja näytti siltä. Ja sitten minä. Niin. Ja mä tajusin, että siellä on hemmetti vielä joku matsi menossa. Mutta sehän ei käytännössä tarkoita, että mä jotenkin vastustaisin urheilua. Mä muistan, kun mua pyydettiin joskus ajankohtaisen kakkosen semmoisen teemailtaan, että tuutko tänne vastustamaan urheilua? Niin ei. Mä ajattelin, että ei mua niinku haittaa, että jos joku toinen katsoo sitä, mutta että itse ei vaan jotenkin pääse mukaan tämmöisiin juttuihin. Enkä mä niinku, jotenkin ajatus, että on niinku istun sohvalla yksin ja katon niinku sitä jääkiekkoa, niin mä en pysty. Mutta sitten nytkin oli, meillä oli jotkut laulutreenit, että oli niinku... Keikoille tulee uusi pianisti, joka laulaa myös, ja sitten oli pojatkin laulaa näin, niin sitten hänkin oli jotenkin, että sitten kunhan ne treenit loppuu siihen mennessä, että kun tulee toi lätkä. Ja ihan se, että en niin kuin ajatellut edes, että joku kalenteri, niin kuin, että sitä kanavoitaisiin sen kautta, että milloin joku niin kuin mahdollisesti pelaa jotain jossain. Mutta niin, kyllä se sitten näin taas tuli nähtyä, että niin se menee. Mites noi, sanokaa, että mä oon ihan väärässä, mutta mä oon ymmärtänyt, että on niin kuin naiset... jakautuu kahteen kastiin. Semmoisia, jotka tykkää niinku älystä ja sitten semmoisia, jotka tykkää niinku esimerkiksi lätkän pelaajista. Niin. Että on niinku tavallaan on kaksi eri... Miksi molemmista? Kyllä mä niistä pelaajista. Niin, mutta silleen niinku erottisessa mielessä. Niin, mutta ne pelaajathan on hirveän erottisia, mutta ei se vaan niinku se laji ei
Siis me ollaan oltu pelaamassa jossain hyväntekeväisyysottelussa. Niin, kyllä. Me saatiin laittaa ne niiden vaatteet päälle. Ja ne shortsit oli meillä nilkkoihin asti. Kun mä oon 157 senttiä pitkä. Se oli aika haastavaa siellä. Eikö mä syöttänyt yhden maali? En mä muista tommosia. Juu, mulla on tällainen joku. Mut siis se oli huikea hieno tunne. Mä muistan sen, kun me oltiin laulamassa siis lätkäkisoja ennen se maamme laulu tai tällainen näin. Niin ne kun meni sit ohi niissä varusteissa, niin on varmaan 2,5 metriä pitkiä semmosia niinku... Niin, Tanner tömisi vaan, se oli koko elefanttimarssi. Mutta siis mun veli on ollut Jukka Koivun joukkueessa ja sitten mä oon ollut Typhoonissa myymässä pizzaslaisseja ja kaljaa ahkerille. Siis kuitenkin osallistunut paljon jääkiekkoon, mutta en mä sitä katoa. Niin. Sitten kun mut pyydetään sinne sekaan, niin lähden ihan milloin vaan. Mulla tulee tässä toinen lapsi kesäkuussa. Mm. Onneksi alkaa. Kiitos. Ja joo, sulla on kaksi ja sulla on yksi. Mm. Meillä on kolme. Tämä on kolme yhteensä. Mä ainakin huomasin, että mulla niinku testosteronimäärä laski niinku miehillä yleensä kuulemma. Musta tuli tämmöinen vähän niin kuin, mä ihmettelen aikaisemmin, että mistä tulee se mieslaji, joka tuijontaa jumbos niitä kärryjä ja on jotenkin masentuneen näköinen. Mutta musta tuli samanlainen, niin. Miten se vaikutti teihin, että teistä tuli äitejä? Siis ihan vakavasti puhuttuna. Vakavasti puhuttuna niin ihan fantastisesti vaikutti. Joo. Että... Elämä muuttuu semmoiseksi, missä on hyvä niin kuin rutiini päivässä ja mua tarvitaan ja mä tuun siitä onnelliseksi, että mua tarvitaan. Joo. Mitäs Mira sulla? Meillä on kyllä ihan täydellisesti sujunut toi, että koko bändi, niin kuin Paolo sanoi, niin ollaan kummeja ja meillä on oikein hyvin suunniteltu, että puoli ja toisi jeesataan ja yhdessä touhutaan. Okay. Mut Pemmän Peltsiis uusi levy kesäkuussa ja te lähdette kiertueelle sitten. Joo. Se mitä mä kuulin tästä levystä, niin siellä ei ole semmosia niinku rallatus kesähittibiisejä, vai onko? Onhan siellä. Okay. Koko show ja tytöt, nehän on ihan rallatuksia. Okei. Okay. Mutta mä sain kuulla vain jonkun salaisen pätkän, niin mä en päässyt tähän rallatusfiilikseen mukaan. Mitä pätkiä on? Jotain pätkiä soitettiin. Mutta mikä on siis kesähitti? Semmoinen oikein kunnon niin kuin poika saunoa. Semmoinen, niin kuin, joka... Tytöt tai okay. Koko show. Okei. Okay. Mutta sitten se on tosi hyvä levy. Me ollaan itse siitä aika onnellisia, ihan niin kuin vilpittömän iloisia, että se tuli tehtyä. Joo. Ja 11. päivä, niin mä en tiedä, onko se normaali, että tulee maanantaisin levyt, mutta nyt koko maailma on sekaisin, kun me päätettiin mennä sen Loimaalle, koska noi pisti sen, että ei tulekaan keskiviikkona, vaan saakin tulla maanantaina levy. Ja Loimaalla oli toripäivä keskiviikko, niin kaikki torikauppiaat vaihtoi sen maanantaiksi. Että tää on nyt todella iso mullistus. Ihan niin kuin maanantai tänäänkin. Kiitoksia. Kiitos PMMP. Hienoja vieraita tällä viikolla. Meillä on muun muassa Olavi Uusivirta keskiviikkona ja Tauski torstaina. Arvostan. Nähdään sillä. Huomenna nähdään jo 8:00 ja uusi 2:30.